Tällainen herkku, eväs. Vähän sinappia, sipulia. Hyvä maku, lihapiirakka. Täytykää tohon istuskelee. Täällä vähäksi on helvetin kylmä, kun tässä on. Päijänne on siis tietysti tuolla puolella Vääksyä, ja Vesijärvi on ihan tossa. Ja kummatkin on jäässä, niin täällä on paljon kylmempi, mitä tuolla matkalla oli jumalauta ajella. Täällä tuntuu oikein vilposalta. Minä syön nyt liheksi. Naama.